Noin. Podcast numero 133. Vaklasin tuolta omalta sivulta, että mikä on, koska aina muistan väärin. Tuleva pro, toivottavasti Pekka Halonen. Tervetuloa, ei kun mä oon sun luona. Niin, tervetuloa. Kiitoksia, kun olit vastaan. Mitä säi? Sä sanoit, mulla kysyi, Pekka kysyi multa, että otanko mä mutakakkua. Ja mä sanoin, että vaikka mä olisin huomenna Mr. Olympian finaalissa ja mä tietäisin, että mä häviän, jos mä söin ohitte, jos mä, joku toisi mulle korvapuusta, mä söisin ne silti. Mä en kieltäydy pullasta ikinä, enkä varsinkaan mutakakusta. Se on tänään leivottu. Onko? Joo, onko itse leivottu? Itse leivottu. Ihan itse leivottu? Kyllä, ja ainekset tietysti tuplana. Tuplana? Kyllä. On siellä tuplarasvakin sitten? Totta kai. Mistä se muuten tehdään? Siihen laitetaan jonkun verran voita, sokeria, kananmunia, jauhoja. Mistä se kaakao tulee? Vai onko suklaa? No siis kaakaojauhe joo kuuluu ja sitten suklaa. Suklaa? Taloussuklaa. Voi herra jumala. No jos on sun tekemään, sen on pakko tosi hyvääkin vielä kaupunkilla. Kyllä tämä ei ole eka kerta, kun mä ton teen, että mä luotan kyllä, että tämäkin onnistui. Ja mä annan tästä heti välittömästi 1-10 arvosanan. Ilman muuta. Pekan mutakakulle. Mä otan tähän reunapalaa, kun reuna kuuluu siihen paistamiseen aika oleellisesti. Se on hyvä. No niin. No niin, se niin. Maistuu mutakakulle. No ja niin. Menee tuonne keskelle, on pehmeämpää. Loistavaa. All right. Äijä kävi taas kisoissa. Joo. Sähän pro-korttina tässä on tavoitellut motokskilpailuja. No tänä vuonna 3 kilpailua. Pro-karsintaa, mutta ei ole nyt osunut, niin ei tälle vuoteen. Kaimasi Pekka kotipohja otti just teille. Kyllä, tosi hieno juttu. Että. Mut sä oot tuolla vähän hankalammalla puolella, ei yhtään vähäksy klassik fysiikkaa, mutta kehonrakennus on oma lajinsa, niin sieltä nyt koetat sen nappailla. Ja mistä se on jäänyt kiinni? Nyt 3. eilen. Ja. Joo, no eilistä en osaa sanoa, nyt mua kiinnostaa ihan tietää tuomareilta vähän sitä saada feedbackia. Eikö se pissikortti? En, niin mä toivon näkeväni ne tietää sitten jatkossa, mitä parantaa. Et nyt en tiedä, nyt oli omasta mielestä saanut kyllä kunnon hyvälle tasolle, että pääs hyvään kireyteen ihan noiden jalkojenkin kanssa, mikä mulla on ollut ongelmana tässä. Että hyvä. Tässä näin, että toki takareisi ehkä vielä pehmonen kyllä, okay. mutta kiinnostaa saada tietää, että mistä jäi kiinni, missä nuo voittajat oli parempia. No miltä näytti ne voittajat, se ne kaksi parempaa, noin niin kuin sä katsoit niitä siellä? Tokihan itse näkee aina, että toinen on parempi, mutta siis noin realistisesti, objektiivisesti, niin miten sä katsoit, ne oli? No paksumpia vai pidempiä vai mitä? Tämä voittaja oli ainakin pidempi, sehän oli ainakin puolipäätä pitempi. Enemmän silloin oli semmoinen klassinen malli kuin ehkä kehonrakentajamalli. No, mitä niiden paino oli? Paljonko on samaa varmaan sitten, mutta se aika tiukalla sen sarjassa. No itsehän mä olin puntarilla 85.8. Ja sun 90-sarja? 90-sarja. Sulla on valtavasti varaa kehittyä siihen. Kyllä on, mutta 8 kiloa kun kiristää vielä, niin. On joo, ja kyllä se 8 vähintään. 9 tai 10 nyt pitää seuraavan vuoden aikana takoo, että Vittu, se on paljon lihasta. Kyllä, että sitä on nyt suunniteltu, että nyt lähdetään rakentamaan ihan oikeasti, että. Tiedätkö, paljon se on? 8 kiloa. No. Se on ihan jäätävä fysiologinen muutos ihmisessä. Lihassa 8 kiloa. Se on joo, mutta se on tehtävä. Jos. Mihin sä minulla tehdä, jos nyt saat valita sen 10 kiloa? Joo. Mitkä on sun lihasryhmät, mihin sä sen laitat? Oletat, että se on laatulihaa kaikki, niin mihin sä pistät 10 kiloa? No ehdottomasti mun pitää saada olkavarsia koko, kyllä. Kumpi siellä hauis on tää? Sekä että hauis enempi. Joo. Hauis on semmonen, mikä mulla on mielestä huonosti hermottuva. Okei. Okay. Ja olkapäitä. No. Takaolkapäätä pitää saada vähän leveämmäksi sitten sivuun. Ja ne on ehkä ne ihan ykkösjutut, mihin on saatava. 10 kiloa sinne, niin. No joo, totta kai sitä sitten jaellaan muuallekin, mutta ne on ne ihan välttämättömät, että. Ja pohkeet sinne. Joo.
Mutta tota, sitten kun aletaan niin kun luettelee, niin sitten ylärintaa ja näin. Ja... Aika pieni alueita kuitenkin, ei semmoinen selkä puuttu, että pitää no, sinne. Ei se selkä puutu, että kyllä selkä on ihan vahva. Toki leveyttä saa aina olla lisää ja paksuutta tietysti, kyllä. Mutta tota, selkä nyt ei ole ainakaan heikoimmasta päästä. Sulla on yleispaksuus helvetin hyvä. Semmoinen paksuu pyörätä lihasta, niin jos tuohon aletaan lyömään sitä, niin siitä tulee aika jyrän näköinen sitten loppupeleissä. Että sulla on hyvät jalat, joo, paksut, hyvät sviipit, hyvä rakenne jaloissa ja käsien erottuvuus on se, mihin sun pitää. Joo, no se on erottuvuus. Sitähän me mietittiinkin salilla, että kyllä, mistä se johtuu ja mä en tiedä, saako se ikinä siihen syytä, mutta nyt kun sulla on tässä aika offilla, niin sitten tämä lymfahoitoa ja kalvoavauksia ja hierontaa niille käsille ja sitten yksi kisoissa, niin jos sitä pumppaa yhtään, niin todennäköisesti menee ihan puunoksi sitten. Mutta sekin voi olla geneettistä, niin kuin Jari Mentulalla oli yksi mötti, vaan se käsi ei se erottunut. Kun taas mennään tuommoisiin toihinkin ammattilaisiin, joilla näkyy kaikki, joka ikinen käden olkavarren lihas erikseen, tupla takaposessakin, Flex Wheeler taisi olla 6 uraa. Joo. Eli kaikki, siinä näkyy jopa hauiksen kumpikin pää takaa. Eli siinä oli siis ihan urilla se käsi, niin se saattaa olla geneettistä, mutta mä uskon, että se on myös sitä, että kuinka pumpis se on ja miten sitä on kalvoja ja muita, miten elastinen se lihas on. Niin siihen sun pitää paneutua, kun se on, kyllä, se on yksi huono, mikä visuaalisesti häiritsee siinä sitten se käsissä, niin jos ne vaan kasvaa, niin niitä pitäisi saada myös erottumaan. Se on totta. Ja sitten mulla on toi tyrä, napatyrä. Se on lyhyt reikkous. Joo. Mutta sekin täytyy korjata, niin se korjataan. Podaleiden ikiongelma. Joo, mutta se hoidetaan kuntoon, niin eipä jää siitäkään. Onko se kipeä? Ei ole. Sen takia mä en oikeastaan mitään sille tehnytkään, kun ei ole yhtään kipeä. Ei edes mikään telkäreen jälkeen tai missä. Ei ole ikinä tuntunut tota kipeältä. Että... Se on kyllä ikävä kipu, kun se tulee. On paskamainen. Mulla meinaa olla, mutta sitten ei ole. Joskus kun tekee takareisi tai muuta, niin kun vähän tulee painetta, niin sitten tuntuu, että on viitun kipeä alas, niin kuin on vatsa olisi kipeä. No. Ei se olekaan. Se on outo, mutta se on aika monella kehorakentajalla ongelma. Ja varmaan nämä paine, mitä meillä tulee keskivartaloon, on yksi syy. Eli tuonne, nuo akselit, mitä sä luettelit, niin kuin, tai tuo alueet kehossa, ne on aika helppoja kasvattaa sillä periaatteessa ilman hirvetä kärsimystä. Joo. Ilman sellaista älytöntä priorisointia. Joo. Ja tota, se takalkapää, mitä vinkkejä viimeksi mä heitin sulle, niin muista se mekaaninen kuorma niissä. Niin, jos lihas ei kasva monessa, niin kyllä se yleensä kuormaa vaan lisää tarvii, jos se tekniikka on jotakin kohdillaan, eikä niin, että sitä ruvetaan miettimään, mitä ihmeellisimpiä liikkeitä. Niin joku takalkapääkin, niin miksi sen pitäisi tehdä pienellä painolla, kun se voi tehdä isoillakin. Hyvin hallitusti erityisesti. Kyllä, kyllä. Pääasiassa takalkapäitä tehnyt koneella ja koneessa mennyt suhteellisen raskaaseen painoon, mutta kässäreillä vähän vähempi on tullut, mitä sä itse ehdotit silloin. Niin ja se painovoima, kun vetää sitä alaspäin, niin tietyn pisteen jälkeen se, kyllä, rentoutuu, mutta kun sä annat mennä sen oikeaan kohtaan, niin se taimaton tension on koko ajan siellä, tai se on koko ajan siellä tension alla, niin se on erittäin tehokas. Heinosen Tommi on varsin kova fani tekemään niitä ja sillä on valtavat olkapäät. Joka suunnasta, että se takalkapäät on hankala, jos ne ei kasva, niin eikä aktivoidu selkäreen, niin pitäisi tehdä tosi paljon itse erikseen. Niin tota, sitten taas jollakin, niin kuin mulla ne kasvaa selkäreen edes jo pelkästään, no, niin sitten ei niihin tarvitse paneutua, mutta harmi itsellä, kun on tuommoinen lihas, joka ottaa helposti. Olisikin joku jalat, mikä tulisi vahingossa. Niin. Miten sä olet perustanut noin reenit, kun sä oot kasvanut aika paljon tässä parin vuoden aikana? FedExi varmaan. Niin. Ja sun reilisysteemit, siinä sä oot kasvanut aika paljon tässä parin vuoden aikana, niin miten sun pääpiirteet tämän ekana, ei rikota reiniä vielä, vaan sitä, että mikä on sun mentaliteetti ollut siinä? Paljon suoraa isoa perusliikettä, vai onko sä tehnyt enemmän eristäviä, ja onko sulla ollut sarjat pituudet, minkälaisia? Enempi paljon suoraa ja raskasta. Mahdollisimman raskaalla painolla mulla on varsinkin ne ekat liikkeet, isot liikkeet, joka lihasryhmälle. Selälle paljon raskasta kulmasoutuu. No selkä nyt on semmoinen, missä mä tykkään ihan melkeinpä koko reenin, joka liikkeen ottaa mahdollisimman raskaalla.
Että se, uskokaa jo. Se on semmoinen lihasryhmä, missä mä en hirveästi tykkää niinku pidempää sarjaa tehdä, eli mä en yli kymppejä juuri selkää tee. Harvemmin teen. Ja ainoa se pullover on ainoa järkevä tehdä kymppejä yli. No joo, mutta raskasta kulmasoutuu ja raskasta ylätaljaa, raskasta alataljaa tulee tota selälle. Ja rinnalla on aina raskat punnerrukset, että vinopenkkiä tai smittipenkkiä, smitissä siis, että kun reenaan paljon yksin, niin mulla on vähän se pelko olla siellä vapaan tangon alla. No sun pitää nyt pyytää mut mukaan rintareille, mä en voi itse reenata, mä voin tulla jeesaan. No se auttaisi mua niin paljon, että siinä olisi joku, että mä tykkään tehdä paljon tasapenkkiäkin, mutta mä en sitä yksin nostele, että se on enempi se, että pelkää, että se vaan napsahtaa ja sitten jää sinne alle. Joo, tiedätkö se, mikä siinä on hyvä ready kaverin kanssa, jos halutaan tehdä sun maksimisarjasta vielä kovempi? Me ajetaan sen ihan, sä teet sen sarjan loppuun, mutta me otetaan ainoastaan yksi avustettu toisto siihen päälle. Yksi ainoa. Eli varsinkin rintareissa yleensä pakko lopettaa just vähän ennen kuin on failure, yksin tehdessä. Koska jos se rinta jaksaa, niin ojentaja loppuu, jolloin se sarja loppuu. Sä et voi alkaa hinkkaa, että loppuu enää siellä, koska sitten se jää tango alle. Niin yleensähän rintahan ei failaa eikä ojentajat failaa eikä. Että monet lopettaa, tekee 1, 2, 3 ja sitten kaveri nostaa 4. Joo. Vaikka se rinta jakso tehdä vielä sen. Niin yksin rehellisessä rintaa, varsinkin tankopunneluksessa, on vähän hankala tehdä oikeasti kovaa loppuun. Niin kun kaveri on mukana, niin se ajetaan ihan finaaliin, ja me tehdään yksi ainoa hallittu, nätti, hieno tekninen toisto siihen perään. Ja ajetaan se aivan varmaan failureen silloin. Niin se ei tarvitse niinku mitään hirveä dropsetteja, vaan se tarvitsisi vaan sen suoran sarjan, jossa viimeinen toisto avustetaan ylös, että se varmaan menee failureen. Niin semmoinen triggeri lihasmassan kasvuun voi olla merkittävä, jos sä oot toteuttaa vaan sitä. Joo. Eli Arto Vainion treeneistä, kun mä katsoin, niin se veti aina ihan tappi, kun sä oot nähnyt, kun se reeno. Majorsilla teki ihan vitun, täysin vitun loppuun joka sarja, se oli hienon näköistä, kun se teki. Ja. Kaikki hammerkoneet, kaikki se veivas aivan niin överi, sen viikon, että se veivas niitä sillä. Niin se failure-reeni antaisi sen, että ei tarvitse tehdä mitään erikoistekin reeniä, jos ajaa sen ihan sen sarjan loppuun. Niin se on yksin kovin vaikeaa. Taas soitti Felix. Niin, mihin mä jätin? Joo, niin. Mä voin mielelläni tulla sun kanssa tekemään, vaikka mä itse rintaa teikkään sillä lailla. Niin failureja voi tulla jeesaamaan siinä, että saatais se. Ainakin yksi reeni pääsit katsomaan, miltä se tuntuu, kun se tehdään ihan se sarja ihan loppuun. Niin kuin lihas loppuu, eikä se ojentaja loppu, vaan rinta loppu. Oh. Se on mielenkiintoista ja se on. On se vähän pelottavaakin lähteä se viimeinen tuossa tekemään, jos se kuormat on korkeat. Eihän sulla missään älyttömissä kuormat kuitenkaan. Ei, että mähän en ole ollut tai ole kovin vahva, mikä on toisaalta ihan hyvä. Se on podauksessa hyvä, joo. Että kuormat ei ole niin kuin kovin isoja. Että. Mitä ne on ollut penkissä, minun penkissä? Penkissä siis parhaimmillaan, silloin kun tein sitä suhteellisen säännöllisesti, niin 160-6. No onhan toi aika vahvaa tekemistä. Ja no sitten olisin halunnut sitä niin kuin koko ajan nostella siinä, mutta sitten ei ollut enää oikeastaan reenikaveria reeneissä mukana, niin sitten se penkki jäi ja sitten mä oon tehnyt vinoa Smithissä, niin joo, siinä jollain, no itse asiassa 150 tuossa nyt, 155, mitä pääs noissa kuormissa ennen diettiä. Että. No älä nyt huoli, että ne on riittäviä, ne on täysin riittäviä kuormia. Et jos sä teet 150 vinopenkkiä. Smithissä. No ihan sama kuin Smithi vai ei Smithi mun mielestä paljon lisää sitä mekaanista tai sitä kuormaa kuitenkaan sinne. Se ehkä vie vähän sitä punneruskulmaa vähän niin kuin etuviistoa pystyy kääntämään. Kyllä. Etuyläviisto tonne vatsaanpäin yläviistoon. Se vähän enemmän aktivoi ehkä sitä vahvaa rintalihasta, se ehkä se vähän etulkapäin. Mutta siinä saa ehkä sen takia vähän enemmän kuormaa. Joo. Mutta jos sulla on 150 ja penkissä, hyvä, että et ole mennyt yli 160, koska ne riskit kasvaa aika paljon. No joo, kyllä mua noissakin mun painoissa, niin kyllä sitä aina vähän pelkäs. Niin vaikka se reenikaveri siis siinä oli, mutta silti.
niitä on rikottu pienemmilläkin, niin. Että, et, tota, ja sitten kunnioittaa sitä, että jos vähän tuntuu, että nyt tuntuu, niin ei tee. Joo. Koska kun kilpakehorakentaja ei auta katkaista mitään lihasta, niin se on vähän siinä järkikäteen. Eli mä veikkaan, että 140 kiloa penkissä on aivan riittävä. Joo. Aivan riittävä, jos tekee penkkiä ja tekee sen hyvin, niin kyllä se kasikin alkaa painamaan. Joo, ihan varmasti. Niin, ettei tarvitse yli 10 mennä. Niin tota, mennään ihmeessä, kun pääset offiin vauhtiin niin tekemään, niin mä tuun auttaa se rintareeni sulle. Niin. Kyllä käy. Ja ihan vaan se, että sä teet sun oma rintareeni, mutta me joo. Tehdään se sarjat oikeasti loppuun. Että ei me ruveta veivaan mitään, että mä vaan tuun jeesaamaan se 11 siihen päälle, niin se saadaan menee hyvin. Se saadaan menee hyvin. Ja samaa voi toteuttaa aika monessa paitsi jaloissa, ettei kukaan kyykkyä auta yhteyden. Mm. Se olisi hullutta. Miten se jaloille sitten on tehty? Nehän on tosi hyvät sulle. Niin. No, ihan lempijuttu on hakki. Hakki, ja mä tykkään hakata. Kumpaa sä maidossa käytät se? Punaista. Crafterkin on. Punaista, joo. Sehän on brutaali. Se on joo, mutta siitä mä tykkään erittäin paljon, että sillä on tullut. Ja perus suoraan raskasta. Painot on ollut, tai siis toistot missä? Toistot siellä kutosen korvilla. Oh, sitten on aika paljon painoa pistä. Sulla on varmaan lähemmäs 200 ollut sitten jo siinä. Juu, 200 ja 220 se on nyt siinä ollut että siellä mä joudun tai käytän itse asiassa nyt siteitä. Miksi? Tuntuu niin ikävältä polvissa, tai tuolla polvitaipeissa oikeastaan, niin siteet jeesaa mua sen verran no. Sitten, että... Mulla on tähän aina mielipide, että ne antaa myös kuormaa lisää, joka ei taas hirveän hyvä. Että pitäisi... Se voi olla niin, näin, mutta... Niin, pitäisi pitää sama kuorma. Mieluummin ottaa 5-milliset lämpärit. Kolmoset. Mä pidän tehdä kolmosia, että ne lämmittää tosiaankin, ne ei auta. Vitoset alkaa auttaa vähän, 7 auttaa 10 kiloja. Tällaiset kunnon SPD tai titaanit, ne auttaa 10 kiloja kyykkyliikkeessä. Ja mä tein kerran semmoisen testin, että mä tein sikakyykyn läpi 7-millisillä titaneilla. Ja sitten mä päätin, että mä teen ilman vyötä ja mitään lämmittimiä sen läpi. Mä tein 190 kolmoseen asti ja sitten olisi pitänyt ottaa 200 vielä kakkonen ja 211. Mä lopetin, koska mua pelotti ihan vitusti. Mutta mun jalat oli niin kipeät viikon siitä versus se, että mulla oli titaanit jalassa. Ja se kuorma alhaalla, siellä hyvin tärkeässä alueella, missä lähdetään reiden venytyksestä, niin se ei ole niin korkea. Se on vähän sama kuin kuminauhaa vetävänä. Se ei ole niin korkea se rasitus niillä titeillä, jos se kuorma kevenee paljon. Niin niissä pitää olla tarkka, sit, että se ei vahingossa pistä liikaa. Sitten sä pistät liikaa kuormaa, ja jos siellä sitten käy joku siteen irtoaminen tai muu, niin sitten se on menoa sitten. Niin. Et kun ne ei irtoa noin normaalit, tietenkin SPD, että ne pysyy tuolla, mutta... Jos käy joku haaveri, niin sitten vittu on toisella jalalla on sitten se kaikki kuorma. Niin mieti sitä, koska jos se polvi oireilee, niin mun mielestä ei pitäisi tuommoista laastaria laittaa, vaan vaihtaa liikettä. No, kunnes se ei oireile enää. No joo, nyt tässä on mielenkiintoista lähteä, kun nyt mä en ole taas kyykkäillyt loppudietillä lainkaan, kun mähän en ole juuri jalkoja reenannutkaan tässä muutamaan viikko kunnolla. Niitä kannatakaan hirveästi kisoja ennen. Joo, ja... Mulla nyt oli se just, että niihin saisi sitä erottuvuutta, että ne nyt ei olisi niin tukossa koko aikaan. Niin, nyt kun alan taas kyykkäämään, niin katsotaan, miten noin polvet jakselee. Nyt ne on saanut levätä ainakin joo. Mukavasti, niin kyllä mä pyrin ilman mitään siteitä tai muuta. Ja se on vielä tosi brutaali hakki se punainen. Se on, se niin, on, se on polville. Se on, mutta se on myös toiminut reisille. Sitä on, joo, mä tykkään siitä. 10 kertaa elämä kuin sitä koljatista. Joo, sama homma. Joo. Jos mä teen hakkeen niin kuin mä teenkin joka viikko, niin teen sitä punaista. Mutta se on sikäli ikävää, että se kitka kasvaa kuorman mukaan, jos se menee rullilla semmoisilla. Joo. Mitä enemmän se painoa, sitä enemmän se painaa siihen kiskoon vasten sitä. Ja se ne ei rullaa kovin hyvin, niin se kitkaa. Se on merkittävästi enemmän painoa, mitä sä lisäät siihen, kun se oikeasti on. Koljatti menee paljon enemmän niin kuin kiskoon. Joo. Niin kun se on loivempi, niin se kyllä painovoima ei paina sitä jyrkkää kulmaa painavammaksi sitä. Että se on tosi brutaali hakki ja sitten pystyy hakkeena aivan älytön jo. No joo, se on. Sekin on kyllä mielenkiintoista. Sitä mä haluaisin alkaa
yrittää tekemään. Se on hyvin vaikea saada meidän reisille, koska se on niin. Mutta siinä saa absoluuttisen failuren kanssa, kun se jää, niin se jää. Et sä, ei sieltä pääse millään. Sä et voi niin kuin hakisa voina venkolla nostaa selkää ja vähän kikkailla. Mutta se pystyy hakemaan semmoinen, kun se lähtee alhaalta ja puoliväliästi ja siinä sitten tiput alas. Sä et vaan pääse sieltä ylös. Se on kyllä yksi laitteista, mikä on aina vapaana melkein tuolla. Joo, sitä me tehtiin joskus Petterin kanssa yli 100 kiloa siinä. Uhu. Ja oli aika rajuja toistoja. Ja toisin kuin luulisin, siinä on tullut polvi yhtä. Ei tunnu mitään. Ja. Sinnehän tiputetaan niin kuin kyykyssä. Kyllä. Reisien väliin, niin kuin perse alas ja niin kuin sinne ja takaisin ylös. No. Sitä ei pitää ajatella, niin kuin, että sulla olisi hakki, vaan että sä oot tankokyykkäämässä ja menet alas ja tuut ylös. Se on vallaton liike. Ja no. Siellä pitäisi joskus joku salikisa järjestää majossa, että kuka tekee omalla painolla eniten toista. Ei. Järjestä semmoinen. No, mähän joskus ehdotinkin, että omalla painolla tehdään pystyhakkiin, kuka tekee eniten toista. Salikisa. Joutuisi tekemään itse 90 kiloa ylittää, voi vitsi. Niin, se olisi aika mielenkiintoinen. Mitäs selkä sitten? Sitä se on sulla tosi hyvä, niin mitä sä oot siellä sitten? Siksi kulmasoudut, mutta minkälaiset kuormat? Kulmasoudussa sinne, no, sitä mä oon tykännyt vähän rykiä. Rykiä ehkä vähän rumemmallakin tekniikalla. Ei se haittaa. Ei todellakaan, koska se menee perille. Mm. Mut siinä ne kuormat, en mä oo 160 yli itse asiassa mennyt. No 160 on niin paljon kulmasaurassa, että pitää olla aika vahva. Että. No joo, mutta se on semmoista ollut, mitä on. Mut perille menee, niin se on tärkeää. Niin, ja kulmasauru, jos se tekee liian puhtaasti, niin se ei mene ollenkaan niin hyvin perille. Ei niin, joo. Sitten on noi tuetut T-soudut ja muut, missä voi tehdä vähän puhtaammin ja näin. Mutta kyllä kulmasoutu on semmoinen, missä vähän saa. Minkälaisen otteen otat? Oletko sinä sitä yläselkään vai latseihin vai? Mulla on aika semmoinen ote on, miten mä nyt sen sanon, vähän. Semikapea, että sä pääset. Niin, semikapea. Ja vyötäröön vedät sitä. Joo, kyllä. Se on kyllä kuningasliike ja siitä ei varmaan luopuisi sinäkään sitä. Se on ykkönen selälle. Hei, hypoteettinen kysymys, jos pitäisi kaksi liikettä valita selälle, mitä saisi tehdä ikinä, mikä ottaisit? Kaksi liikettä. Ja pitäisi ajatella paksuutta ja leveyttä. Kulmasoutu ja itse asiassa varmaan, no kyllä varmaan leuan vedon. Vaattaisin samat. Joo, leuan. Eli näillä kahdella, jos oikeasti pystyisi tekemään leukoja hyvin, joo. Sehän on tosi hankala podareille, kun monesti se ikävä, niin niillä kahdella liikkeellä, jos niitä veivaisi täysin, koko aika vähän jotenkin progressio ja kunnolla teknisesti hyvin, niin ei tarvitsisi mitään muuta. Ei tarvitsisi mitään muuta. Ja sitten nämä kaikki vipulaitteet, niillä, jotka ei halua tehdä tai ei pysty tekemään näitä liikkeitä. Sen takia mäkin teen muuta kuin ylätali. Ei kun tuo leuaveto, se on niin ikävä. Mennyttää rintaa aika pahasti. Niin. Mutta vitsi, se on hyvä. Sitten mulla on vatsat kramppaa, kun mä teen leuaveto. Joo, se on jotenkin hassusti niin kuin mennyttää tai muuta. Niin. Se on kyllä. Entäs sitten nuo olkapäät? Niissä olet varmaan sitten veikkaat, että olet pystypunnartunut. Kyllä. Tankoa, kässäriä, smittiä? Smitissä. Kun itse reenaa, niin smitti on mulle se turvallinen, että mä tykkään vapaalla tangolla, mutta silloin mä haluaisin siihenkin sen kaverin taakse. Eikö me tehtiin? Mehän tehtiin video. Kyllä. Mitä sä tykkäsit muuten siitä? Se oli ihan loista. Mulla oli oikeastaan just kun sä sanoit sitä, että vähän tuntuu niin kuin voi tuntua ylärinnassakin sitten ja semmoista kipua seuraavan päivänä, niin oli kyllä just semmoinen fiilis, semmoinen mukava. Joo, ja täältä ihan solisluu. Joo, oli. Joo. Joo, joka ei oikeasti haittaa siis rintareeniä. Joo. Mutta koska se aktivoi kuitenkin, me oltiin sen semmoisessa kulmassa vähän kunnilta yläviistoon. Kyllä. Niin mun mielestä se on, kun semmoinen kuin siihen tikku suora ylöspäin, niin vähän väkisinkin vie sitä kiertäjäkalvosinta. Ollaan pikkusen kulmassa, me saadaan koko hartia akselin lihaksissa toimimaan tosi tehokkaasti, niin se on turvallista ja mukavaa punnertaa. Niin. Joo. Ja mehän mentiin ihan hyvin painoihinkin sen. Niin. Ja mä oon tehnyt sitä yksin koko aika. Tee vaan, lopetat vaan sitten, kun se oikeasti, lopetat just vähän ennen failureen ja koetat sen failureen tehdä smitis sitten. Ja sit Joo. Se on yksin ihan tehtävissä. Mä teen aina sitä yksin. Viimeksi mulla oli 90, ei se kutosi. Ja ei se pelota sillä lailla, että
Anna mennä vaan, kun se vapaa on, vapaa on vapaa. Joo, on, se on näin. En mä tiedä mikä mulla on, vaan vähän tämmönen nössä. Joka... Ei, mutta kun se on vaan niin, kyllähän sä siitä huomasit sen, miten se eri tavalla se otti, kun mä mentin siinä punnertaan kuitenkin Smithissä. Kyllä se eri asia on. Kyllä. Oh. Ja Smithi punnertaan vähän eri lailla. Plus sitten Smithissä pystyy vähän työtään toisella enemmän. Toisella kädellä. Niin jo. Joo. Niin on. Niin, ja sä et hirveämmin vipareita varmaan tee, tai mitä lateraalisia. Kyllä mä sivulle... Kässäreillä teen. Okay. Teen jonkin verran. Ja sitä mä vaihtelen, että välillä sitten ronskimmin niitäkin ja sitten välillä puhtaammin. Että. No sehän on ihan se pitääkin olla. Että joo. Turvallisia liikkeitä voi roiskiakin. Niin, on se näin. Niin, kun ei lähde maastavetoa ihan vetää päihdettä niin tai kyykkyä, niin muita voi aika hyvin. No penkkikin vähän, ettei sekä oikein huitoon menemään. Mutta kyllä tämmöiset liikkeet voi aika lailla ronskisti ottaa kulmasoudut ja muut, ettei... Ei sinne hirveän huonosti voi käydä. Kyllä. Onkohan kukaan ikinä repässyt latsia rikki? Ei varmaan. En ole kuullut. varmaan maastaverossa lähtee ylhäältä joillakin. Ah. Et se venyy. Okay. Mullahan tulee monesti kipeys, kun mä teen suoraan olemaan maastaveto jalkareenissa. Niin jos ei tanko on yhtään kauempana sääristä, niin kun mä lähden sieltä, niin se tekee tämmöisen pullover liikkeen, kutis tanko. Sä lähdet näet, tuut ylös, se tekee tämmöisen. Niin, niin. Sitten kun kuorma on 145 kiloa nyt, mulla on niissä kympeissä, niin mulla on... Pirun kipäät tuot kainalon kiinnityksestä. Eli periaatteessa vetäisi 200 yhden kerran voisi täältä hajoa. Et se on ainoa, miten voi rikkoa se latsin tai jonkun kiinnityksen tuota. Niin veto, tuommoisen maastavedoissa kyllä, niitä on porukka katkunut. Sitten käet. Mitäs sä oot niille tuunan? Nehän on paksut ja niissä on ympärysmittaakin melkein 48 varmaan. Ei joo, no, ei niin se on niin no, hyvä, käy. Hyvä, että ne näyttää sitten siltä. No... Näyttää vai ei, mutta ne on varmaan, en tiedä tällä hetkellä, mutta 4,6 ja 4,7 välissä. Niin, mutta se on mitataan pumpissa, eli 4,9. No, en tiedä, en ole mitannut pumpissa. Että... Ensi kerralla mitataan sitten. No en tiedä kehtaanko kyllä. Ei sitä mitään. Joo, mutta no käsireenit, no vaihtelee hyvin paljon, siis tykkään tehdä raskaammillakin, mutta silloin mä en tee mitään kutosia. Ne raskaammat on ehkä kaseja ja kymppejä, suoria okay. sarjoja. Mutta sitten se toinen tapa, niin tykkään kyllä paljon niin kun tehdä vaikka parikymmentäkin. No perkele, meillähän on tekemättä ne käsireenit. Niin, no, joo, mähän sanoin, että mulla on kaksi tapaa, miten mä teen niitä. Joo, ja mä oon varmaan kattonut, eikö sulla ole video? Kyllä, joo. Mä muistelisin, että mä oon kattonut niitä. Ne on, se on, kun ne tekee ne kummankin, niin Alluhan rakastui hirveästi siihen volyymisettiin. Se on veivannut sitä nyt tähän raivoon. Mutta se toinen reeni on kyllä tosi, tosi tehokas sillä, että se kyllä on, joo. Kun ranskalaiset mennään vitosiin, niin se on aika, aika raju. Se on oikeasti. No mä mielellään kyllä, mä vähän siitä lunttasin jotain juttuja testailin, mutta en mä sitä reeniä niin kuin alusta loppuun tehnyt. Että. Joo, sehän on progressive overload niin sanotusti, että siinä joka sarjaan korotetaan. Joo. Pyramidi ylös ja sitten ja toinen lihasryhmä, eli vastalihasryhmä, pidetään samana koko ajan toistomäärä. Aha, okei. Okay, siinä ei välttämättä koroteta painoa. Se, niin voidaan tehdä esimerkiksi kova kymppi koko ajan siellä, mutta ojentaisi lähdetään 13 paikkaa, 30, 20, 15, 10, 5. Joo. Se on aika... Tuollaista jotain korotushommaa mä oon käsille tehnyt ihan, siis just vaikka parikymmentä toistoa ja sitten lisää painoa, 15 toistoa lisää painoa. Tämmöistä mä oon tehnytkin vähän tohon tyyliin. Ja se on turvallista sillä lailla, että kun siellä joku 30 toistokin veivaa, niin se on niin lämmin se lihassa, se on varmasti lämmitetty, niin voi nostaa vielä 20. Ja ennen kuin kovaa kymppiä on tehty jo satana melkein 100 toistoa, niin kyllä se kestää tehdä sitten vitosinkin siellä. Kyllä. Että käsillähän on ne. Rajuimmat liikkeet on ne tankoranskalaiset ja kovat pushdownit ja sitten punnerukset. Majorsaari on sellainen tyttö joskus, sä et varmaan nähnyt voimanostia aika kauheasti siellä. Kaiken näköisiä penkkejä ja muita teki. Vitsi, se oli hieno ajat. Se oli niin pyöreä ajat. Mä minkään kysyin, että miten sä teet sen ajat? Se vaan punnertaa. Se vaan teki vaan dippejä ja punnersi tangolla. Se ei mitään. Mitäs? Mä rupesin silloin hirveästi, kun se tippaili itse. Mä sanoin, että piru vielä, että se on pakko. Saattaa hyvin dippi, jos tekee oikein, niin kolmeen päähän. Niin. Joo. Niin, ja kun ei pysty kapeita penkkiä itse tekemään, niin dippi on ollut kyllä tosi hyvä. Ja se onhan se massaliike. Oo. Se on massaliike, mutta se on niin vaikea rinta rikki tehdä, että pitää tehdä se koneella, ja sitten kone on vähän,
vähän niin ja näin. Et sähän pystyisi tekemään kunnon dippejä oikeasti. Sulla on kaikki paikat ehjänä, niin kunnon kuormia sinne. Eli vittu, sitten vaan roikkumaan 2-5 ja ei muuta kuin tekemään kaseja. Meina on sitten brutaali hyvä liike. Joo, se on kyllä liike, mitä... Etkä varmaan ole tehnyt. Ei. Niin kuin kunnon dippiä oikein alkaa tekemään dippiä. Joo, en ole. Siis se on ollut harvemmin mukana, mutta siis se on liike, mitä kyllä voisi... Joo, niin, joo niin kuormilla. Joo. Dippihän monesti otetaan niin, että mennään vähän huitelemaan omalla painolla. Joo. Mutta onko se riittävä? Ei. Ei välttämättä. Niin. Mitä siellä laitetaan lisäpainoa ja pyritään paukuttaa oikeasti? Kun sitten kun on terveet olkapäät ja rinta, niin pystyy vähän etukennossa ottaa. Niin jos se vaikka lyö rintareidin päälle, niin siinä voi huoletta ottaa isoja kuormia roikkumaan vyötäsille ja paukuttaa menemään kovaa 8, kovaa 10. Niin ai juman kautta, että se tuntuu dippi alhaalta, kun lähtee venytyksestä ja se supistuu. Se on todella hyvä liike. Että jos mä olisin terve, niin mä tekisin saatana sitä koko aika. Mä en tekisi mitään muuta. Mä vetäisin varmaan 10 dippiä ja tekisin vähän pushdownia. Tää, että se olisi mun treeni ojentajille. Koska ne ei kasva mulla ainakaan ilman punneruksia. Ranskis mulla on ollut semmoinen perusojentajaliike kyllä. Se on hyvä, mutta hyvin riskikin vielä. No joo. Iso painot niin kyllä kolottaa seuraavan päivänä. Niin, no se on huomattu. Mutta hyvä liike. Ranskalainen pitäisi vaan viedä niin paljon tällaista liikettä siihen alkuun. Joo. Että se aktivoisi tuon ojentajan kunnolla. Että kävisi, ei te tätä. Tämä on niin raju pysäytys, vaan kävisi tuolla tekemässä tämän, että se venyttäisi ja sä lähdet sieltä. Että se olisi semmoinen joustava liike, niin se on vähän turvallisempi kuin semmoinen diamond pressi. Tai onko se JM pressi, mikä on, miten se oli, tuosta tonne ja tonne ja tuosta tonne. Ja. Ihan järkyttävän tuntunen niin kuin kyynärpäissä. Ja meidän takareisensä varmaan teet verotekoukistukset eikä sinne muuta. No niin, aika pitkälle. Niin, onko se veto ollut ihan maastaveto vai? Siis sit se on suori jaloin. Joo. Siis joo. Et, ei millään kovalla kuormalla, että en ole kovin kuormia siinä mennyt. Että. Kun mulla on jalat itse asiassa, teen etureidit ja takareidit samana päivänä, niin vähän kyllä se nyt aina huomaa sitten, kun jos tekee etureidit eka, niin takareidit kärsii, että ei jaksa keskittyä sitten siihen niin raskaaseen liikkeeseen enää, että se pitäisi aina vuoron perään aloitella sitten. Mähän teen sillä tavalla, että mä otan 30 kyykyssä ja mä otan samalla 30 suorilleen maastaveto. Sitten mä teen hakki, ojennus, kompon, prässin ja sitten mä teen koukistuksen istuja maat. Mä lyön sen heti sen vetoliikkeen, kun ei sitä jaksa tehdä lopussa. Siinä se on. Niin kyykyn jälkeen se menee vielä. Ja sitten on ihan lämmin, tiedätkö, kun sä kyykyt. Sulla on kaikki, sä voit vetää suoraan sitten, ei tarvitse lämmitellä mitään. Niin se on, ja sitten kun se lattialta vetää suoria vai, eli aina lattialla ja sitten uusi veto. Vittu se ottaa hyvin tuo koko takaakseni. Sä vedät sen nollaat sen joka noista 10 tai 3 sarjaa. Ja siitä tulee kyllä kipeäksi takaosasta. Se on hyvä tehdä sieltä, kun se päästä. Oikeasti niin sun ei tarvitse pelätä sitä suunnanvaihtoa. Ja sitten kun polvet pistää vähän ulospäin, kun lähtee vetämään, niin jännitys takareista vedät suoraan sieltä. Joo. Niin siihen sen saa lyötyä sen jalkareen niin heti kakkosen. Jos sulla on hakki, niin sen perään se kovan vedon, niin kyllä se silloin jaksaa tehdä tehokkaasti vielä, ettei se mene treenin jälkeen. Niin just. No nämä on hyviä niin. Muuttuja, mitä täällä lähtee kokeilemaan. Joo, ja joskus mä tein sillä lailla, että mä tein takareita koukistuksilla eka, ja se meni kyykkään. Vitsi, se tuntuu, leskinen tekee sillä monesti. Eli ne tekee takareita, että sitten ne menee kyykkään. Se tuntuu tosi hyvältä se kyykky sen jälkeen. Joo. En tiedä miksi, mutta sä et nyt kyykkää vapaalla, niin siinä on mitään merkitystä, mutta se on todella hyvä jalkareita tehdä se takareita ekana. Joo. Mutta mä en itse tee nyt, kun mä teen tätä vetojuttua. Niin. Mutta koitan lyödä siihen hakin jälkeen se heti se suori jaloin veto. Niin huomaat, että siinä energia riittää sitten tehdä hyvin ja tehokkaasti takareidekin siinä. Monesti ne jää just vähän paitsi, kun tehdään reinin päätteeksi eikä jakso. Vähän sama kuin tekisi kovaa käsireinä ja sitten selkää sen jälkeen. Niin. No, miten sulla on, että sulla alkaa offi nyt, kun kilpailut ohittaa, niin ensi vuotta kohti, ja mitkä on nyt sitten, koska sä meidät kilpailut seuraavan kerran, meneekö syksyyn vai? Nyt ei varmaan ensi vuonna kisata. Etkä käy SM-sykään hakemassa uutta, eikö sulla ole overalla, mitä siellä teet? En usko, että SM-in ensi vuonna menen, että nyt täytyy kasvaa,
kasvaa kunnolla, että sitten tuota, ensi kisoihin kun menee, niin sitten on oikeasti se lähemmäs 10 kiloa iso. Valtaa, se on paljon lihasta. Et tässä on tehty nyt suunnitelmia Harrin kanssa. Harrin kanssa sillä, että nyt kasvetaan sitten. Tuossa on noita jippoja, niin aletaan käymään läpi. No hyvä sitten. Kiva nähdä. Sä Majorissa on varmaan jatko treeniä. Kyllä, kyllä. Siellä tulee pääasiassa. Näen sut siellä sitten puljaavan, mutta käydään tekemässä rintarinen ja käsireenit kimpoissa. Ei ilman muuta. Eikä tarvi kuvatakaan, että voidaan käydä tekemässä, niin päästään keskittyä sitten touhuun. Niin. Saat siihen rintarinen varsin, mä uskon, että se tulee olemaan sulla tosi... Et, yllätyt siitä, miten yksi ainoa toisto siihen päälle tekee sitä reenissä paljon kovemmaa ja tehokkaamman. Niin se, kun päästään tekemään, niin sitähän me Petterin kanssa toteutettiin aika paljon, että me vaan treenikaverina joka ikinä päivä kaksi kertaa, niin se kasvoi se 26 kiloa kahteen vuoteen, kun me tehtiin joka reeni, se oli mukana kaveri, joka pystyi tekemään aina ihan vitun loppuun sen takia, että ei ollut pelko, että jäit. Joka ikisen sarjan pystyi tekemään aivan tappi. Kaikki ne pudotuksia ja kaikki näin, niin se, mä uskon, että se trikkeri oli yksi, että pystyi huoletta reenaan kovaa. Kyllä. Että ei tarvitse jättää, että miten kun yksin kyykkäät tuo, niin et se voi, on aina vähän pelkoa, että niin, se on. Niin, että se on. Lopettaa paritoista tuli aikaisin tämmöistä. Niin. Se on totta. Niin käydään ne nykäisemässä sieltä. Ja sä rupesit Instagramikin päivittää. Menkää seuraan, siinä oli jo heti alussa oli tota IG-vinkki, niin käy seuraajia Pekalle. Joo, joo tota, kyllä sitä nyt aletaan, tai alan tekemään ja vähän enempi. Tota, ja jatkan sen tekemistä tässä kyllä, että ihan näkyvyyden kannalta ja muutenkin niin pakko saada toi some kunnolla laulaa. Teetkö omaa YouTube-kanavaa? Riittääkö, että mä teen sun kanssa videoita? Omaa YouTube-kanavaa ei nyt ainakaan ihan heti, mutta katsotaan, en mä sano sillekään vielä ei. Ja te riittänee monelle se Instagramin story aika hyvin, että joo, sinne reenipätkiä vähän laittaa. Joo, mutta se olisi nyt tarkoitus ainakin tuo Instagram saada haltuun tuossa. Halosella töissä? Joo. Miten sen silloin, Pekka Halonen, eikö näin on, että siellä on päiväduuni, joo, että tota. Siellä oli helvetin hyvän näköisiä ne ne villapaidat. Niin joo, siellä on hyvää. Mä tarvisin yhden huppari alle, kun tämä on tämmöinen välikausi, ettei oikein talvitakki vielä iske, niin paksu huppari alle semmoinen. Niin vähän seikata tuosta kylmä. Niin, noin on kyllä mahtavia noin pooloneuleet, ei muuta kuin halua. Onko se villaa vai mitä? Ihan siis kestää pesut hyvin, vai pitääkö se pestä jotenkin 30? Ja? No siellä, se on siellä niinku ihan villasiakin, mitkä ehkä on 30 pesuja, mutta sitten on villasekotteita ja muita. Kun jotkut villat tekee, että kutisee helvetin, niin jo, tulee punaisia hihoja. Niin on, mulla on sama, että joku villa on niin mikä se. Onko se selvää, mikä se syy on? Kutis ihan siis punaisia pisteitä, kun pitää. No joidenkin iho vaan, en mä tiedä, reagoi sillä lailla. Mutta sitten on tämä merinovilla, sehän on semmoinen pehmeämpi ja hienompi villa, niin sen ei pitäisi kutista yhtään. Ja kukaan se villassa vähän niin kuin piikikästi, että se alkaa ärsyttää ja sitten pehmeämpi vähän helpompi. No näin se jotenkin. Mun pitää käydä siellä Halosella. Kannattaa. Niin. Siellä on hienoa. Vai saanko mä nettikaupan kautta tekee sun koodia tukea tai jotain? Harmi, kun mulla ei ole koodia niin toistaiseksi. No sun pitää puhua itsellesi koodissa. Joo, kyllä. Ei, mutta siellä on kyllä hyviä, hienoja miesten vaatteita varsinkin. Että miehillä nyt ei ole hirveästi noita erilaisia kunnon kauppoja. Ei miehillä ole. Naisille on paljon enemmän. Kampissa on yksi XXXXL vai mikä se on se kauppa, se Lego-kaupan vieressä, onko se vielä siinä? Mikä on isoille miehille, siis isoille miehille. Niin. Kyllä. Siellä on joskus housut ikkunassa, mä katsoin, herran jumala, miten joku voi täyttää noin housut. Joo, Haloseltakin löytyy kyllä aika iso tota vaatetta kyllä, että QTXL ainakin löytyy. Ja. No sitten on, ne ei ole podarin vaatetta, ne on XL vähän väärään suuntaan. Niin. Joo, että. QDXL vaatteet saattaa tosiaan olla vähän semmoisia suoria laatikoita. Ne voi olla joita mahtuu. Mutta kuitenkin aika monelle, lähes kaikille siellä on jotakin. Mä en mene käymään, koska mä tarvin sen villajutun nyt kyllä pikaa. Mä olen talvitakkikaville ostanut ja mä haluaisin jonkun vähän sporttisemman. En halua mitään anorakkia. Mun pitää varmaan mennä taas Tour Steinarin kauppaan hakemaan.
Siitä tulee taas kauhean sota netissä, kun minä käytän tuon steinarin. No. Ja ne pitää, että se on mukaan natsimerkki. Okei. Okay. Joskus aikanaan ollutkin. No pirskatti soikoon 41 minuuttia. Alle tunti. Me pitäisi 29 minuuttia puhua paskaa nyt. Mm-hmm. Me alle tunti ei tehdä yhtäkään podcastia enää. Mitäs me oikein höpötettäisiin? Katsotko sä elokuvia? Hyvin vähän. Aha, no ei me voida siitäkään jutella nyt sitten. Hyvin vähän, joo. Eikö sulla ole kotieläimiä? Ei ole kotieläimiä, mulla on toi, mulla on lapsukainen. No, minkä ikä? 3 me. Oh, ne on menee kova, ei. Niin. Se on kuin kotieläin. Niin meinasin sanoa tossa, mutta jätin sanomatta. Se on kyllä, joo. Tuoreessa muistissa, ne on just oppinut juoksemaan tyyliin, niin hän ei juokse. Kyllä se näin on, ja se oli tässä dietillä vähän raskasta. Et se oli ehkä se raskaa juttu, kun ei vaan niin kun jaksanut olla mukana leikkiä niin. Siinä, että ei vaan enää jalka noussut ja toinen haluaa juosta ja riehua ja leikkiä, niin sitten oli vähän. Mutta onneksi niillä on valtava mielikuvitus. Niin. Ne pärjää. Ja lapsen on pakko yksinkin pärjätä. Näin ei se voi ehdollista aina sieltä joku leikki. Se on kyllä totta, että et. Siinä mielessä hyvä. Niin, ja kun annat sille kävyn, niin se on vilosina leikki. Ja kun annan meille käpyn, niin mä sanon, että mitä vittu, antakaa meille PlayStation. Niin, kyllä. Näin, lapset, voi kun mekin osastat nauttia niin kuin lapset, että asioista, pienet asiat tekis iloiseksi. Eikä pitäisi aina uusi auto tai asunto tai muuta. Niin. Joo. Se on lasten maailma on niin mielenkiintoinen. Oho. Siinä riittää työsarkaa vielä monta vuotta. Kyllä, mutta on toi hieno. Hienoa kyllä. Se on siisti. Saa vähän itsekin sitten leikkiä ja sitten tulee käytyä ulkona paljon ja saa mennä pulkkamäkeen ja muuta talvella. Ja niin. Kohta voi ostaa tietysti mikroautoja ja muita semmoisia ohjattavia. Joo, niin toi on semmoisia hommat, semmoisia vähän pienempiä tossa. Joo, mutta sitten kun pääsit niin kunnon vähkeen, niin polttomoottorilla. Joo. Sitten hiekkakuva paljon. No kuule, niin. Varmaan olisiko 8-vuotiaana, niin kuule hyvin pysyy hanskassa se ohjaaja. Sitten kuule, sulla on 2 niitä. Ja sä vedät niitä satanan RC-autolla. Mä aina haluan, että mä haluaisin ostaa semmoisen ihan vaan sen takia. Ne maksaa kuin 500-600 ne parhaimmat varmaan. Ja tai kalleimmat, niin monta tonnia, mutta semmoinen. Ne menee ihan helvetin lujaa. Ja sit sä voit vetää kauheita rallia jossakin hiekkamuotolla niillä. Että ne oikeasti on lujaa. Jotenkin monta kymmentä kilometriä tunnissa. Joo. Ai vitsi, kun se. Sitten kato, kun voi lapsen varilla ostaa kaikkea kivaa. Niin. Kyllä ei muuten kehtaisi leikkiä, niin sitten lapsi mukana. Niin no nimenomaan. Niin, sitten katsotaan, kun tuo iska ajatella koko ajan, lapsi katsoo vielä. Kyllä. No et sä et pelaakka sitten, jos leffoi katsoit, et sä kyllä pelaakka mitään. En kyllä pelaa. Ei, mä en. No, mä lopetin pelaamisen silloin joskus kouluaikoina, että silloin tuli pelattu jotain. Sehän vaatii tietyn mindsetin, että ihmiset on joku pelaaja tästä neljä. Joo. Voisi olla, ja toisten voi vaan ymmärtää, että miten aikuinen mies voi tuijottaa ruutua. Ja sitten mä ymmärrän hyvin, että onhan se tyhmää tuo. Ajan haaskosta, että siinä ei mitään tuo, mutta sä oot sitten vähän niin kuin all out bodybuilder ja dad. Kyllä se näin on. Eipä siihen muuta sitten jääkään, jos en mä tiedä mitä muuta sä tekisit, jos enää, jos et pelaa kato leffoikaan. Niin, no, eikä teillä ole tikkatauluakaan missään. Niin. Ei oo, että siis päiväthän menee siis pitkiä päiviä töissä ja sitten se on reenillä, niin sitten päivä melkein jo paketissa, että tuossa arkipäivisin, niin ei sitä lastakaan ihan hirveästi loppupeleissä näe, kun se on päiväkodissa. Niin että joo. Että on sitten viikonloput ja viikonloppuisinkin itsellä on aika usein töitä, ainakin toinen päivä. Joo. Niin paljon enemmän haluaisi olla lapsen kanssa. No totta kai, siihen se tärkein on kuitenkin. Mutta töitä se on tehtävä ja näillä mennään. No ei se mitään. Töitä pitäisi kaikkien tehdä, eikä keksiä syitä, miksi ei tehdä töitä. No kyllä me nyt 45 minuutin lopetetaan ainakin sitten. Koska mä menen ihmettelemään kotiin, että onko FedExin paketti varastettu. Mm. Jos mä käsken jättää rappuun. Niin. Mitä sieltä on tulos? Sieltä on tulos ihan vaan, mulla on tietokoneen työpöydän vieressä semmoinen laatikosto Ikeasta, joka Ikea-kamat ne hajoaa. Ja siellä on kaikkea kyniä ja kaikkea mahdollista kroinaa, mitä siellä on, USB-piuhoja ja kaikkea, niin mä löysin semmoisen ulkomaan, semmoisen samankaltaisen, samanlevyisen lipaston, mikä on metallikehikko,
jos on kolme reikää, johon, vai neljä reikää, mihin menee neljä puulaatikkoa. Eli ne ei voi hajota, kun se on yksi teline, johon ne menee just siihen reikiin. Joten sen ei voi hajota mitenkään, kun ei siinä ole mitään, mitä hajoaa. Ei yhtään ruuvia mitään. Sitten se on hyvä, koska laatikon saa irti kokonaan, sä voit kaivaa sieltä, eikä niin, että se jää aina vähän vajaus, kun joku kynä otti kiinni siellä tai muuta. Sitten sä kaivat sieltä välistä. Niin mä päätin, että mä haluan niin funktionaalisen hyvän lipaston, mikä lipaston kuuluu olla toimiva, eikä semmoinen, että se jumalauta hajoaa ja kanittaa. Sitten se takaa tippuu sinne perälle paperi, ja sitten se on siellä alimmaisen alla jossakin. Niin, tässä ei voi tapahtua niin, koska se näkyy se laatikko ympäri koko kehikon. Kyllä. Sä voit tökätä vaikka takaa sitä laatikkoa. Tai... Just näin. Ainakin sen näköinen se oli netissä. Ja mä toivon. En tiedä, mitä sieltä tuli vielä. Ja onko se siellä rapussa enää. Niin. Tuskin virolaiset remonttimiehet tai ukrainalaiset, ketä siellä on julkisivuremppaa, niin varastavat sitä. Kuule kiva tämä remontti, kuuleko. Julkitivo remontti, kohta loppu. Ja meidän loppu just. Vuoden, kaukeasti. Vajaa puoli vuotta. Meillä on vuoden kohta ollut. Joo. On se kyllä yhtä helvettiä. Koko kesä tuossa oli huput päällä, ettei saanut ikkunoja ja ovi auki. Eikö se ollut kuuma? Ihan saamarin kuuma. Joo, meillä oli sama ongelma. Kun ne tukkei kaikki noi ilmoittavat. Joo. Eli ilma ei kierrä. Just näin. Oli sama homma, 35 himas lämmin. Joo. Ja tuli käytin suihkus jonkun sen verran. Ja kun ei pyyki kuivunut. Joo. Ja ei voinut käyttää oikein kuivasumpuukaan, koska se toi sitä kuumaa ilmaa, että siis poistoilmaa. Just. Sitten mä mietin kaiken näköistä, ja mä meinasin laittaa kylmälämpöpumpuun, että mä pistän sen rapun ovesta ja tilkittän sen oikein saatana, että ei pidä. Sitten se rapus olisi hirveän höyry. Se oli kyllä paskamaista. Meillä ikkunat vaihdettiin, nyt on niin ikkunat vaihdettu, niin tulee sälkkaehtimet kohta, mikä olisi hyvä, koska huput lähtee just kohta pois. Koska se on siis valmis? No se on myöhästynyt 4 kuukautta, että se on nyt ne tekee, ne alkaa huppuja poistaa sisäpihalta, että ne jatkaa sen pääjulkisivun kadun puoleen sitten vielä kai ilmeisesti tammikuuhun asti. Joo. Mutta voin sanoa, että on kyllä ikävä. Ikävä kesä oli, kun oli niin kuuma kesä vielä kaiken lisäksi. Kyllä, kyllä. Ja nyt tuli, mitä sä tykkäät, tuli talvi oikein laakista yhdessä päivässä. Joo. Onko sun mielestä hyvä, että se tulee kerralla vai semmoinen, että se tulee hiljalleen, se räntää ja vähän ja sitten yhtäkkiä tulee vitusti? No. Onko se parempi, että se alkaa tosta vaan? No oikeastaan, jos pitää valita, niin on. Niin. Kyllä. Eilen oli kesä, tänään on talvi, niin. Se on hienompaa. Joo. Niin. Ei tuolla, eilen kun Tanskasta tuli, Tanskassa nyt ei ollut lunta vielä, mutta Suomeen asteli, niin olihan täällä jo pari senttiä maassa. Mietin, kun hienoa se olisi, että meillä olisi 3 vuoden aikaa tai 4, olisi kevät, kesä, syksy ja talvi. Ja se maailma toimisi niin, että se olisi päivämäärä, milloin se vaihtuu. Sekunnilleen. Kello 24.00. Ja sitten jengi odottaisi, että ensi viikolla alkaa kesä. Ja sitten se lämpötila nousisi 15 yön aikana. Ja sitten seuraavan päivänä olisi pilvetön taivaassa kesä ja kukkaset ja kaikki. Ja sitten, että voi vittu, 2 viikon päästä alkaa syksy. Se on, taitaa olla tiistaina alkaa. Voi vittu, pitääkin tiistaina käydä vielä lenkillä ottaa aurinkoa. Jengi on tiistaina vielä 29 lämmintä ja keskiviikkona on 5. Se olisi hienoa. Voisi valmistautua kaikki bisneskin meissä. Kato, kun talvisesonki alkaa ensi viikon keskiviikkona, talvi tulee. Niin. Se onko totta, että... Nyt ei voi tietää. Tämäkin lähtee tämä lumi tästä vielä. Niin, varmasti, että... Sä pääset Pulkkamäkeen, se on kiva. Niin on, ja sitten kun tulee pakkaset, niin luistelemaan ja... No, osaatko luistella? Osa. Mä oon pelannut lätkää. Aha, Toni Kohonenkin on pelannut. Te voisitte tehdä joukkue. Joo, lätkää ja fudista tuli nuorempaan pelattu. Et alkanut kuitenkaan ajaa niitä niin kuin tuollain... Kunnolla eteenpäin. Ei, fudishan siinä sitten jatkui pidempään, mutta sitten tuli yhtäkkiä napsia, en enää halunnutkaan, että se loppui kuin seinää. Ei enää kiinnosta. Minkä ikäinen olit? Mä olin 15. Joo, se murrosikä, niin just näin, siinä että on paljon mukavampia asioita kuin jalkapallon potkimista. Se on just näin, että mä tosiaan lopetin kuin seinää ja mä en edes ilmoittanut vanhemmille, että mä en vaan mennyt enää harjoituksiin ja sitten sieltä valmentajat soitti vanhemmille, että ei ole näkynyt, että mitä se on sattunut. Mä tein saman karates, mä en tykännyt 3 vuotta, että mä vaan lopetin. Joo, että olisi se voinut vähän nätimminkin hoitaa, mutta sitten mä vaan ilmoitin, että nyt ei kiinnosta ja se loppui siihen ja sitten löysi onneksi tämän
kuntosalihommia. Kauan sä oot pudonnut? No, ekan kerran salille mä menin siinä, oliks mä just täyttänyt 18, että... Mitä vuotta se on? Ootas nyt 2009 vai... Niin. 2009. Mietin, mä olin käynyt reenaamaan 15 vuotta siihen mennessä, kun sä aloitit. Joo. Ootin 94. Kyllä. Silloin menin ekan kerran ja sekin oli silleen, että meitä oli neljä kaverusta ja nämä kolme muuta oli silleen, että voisi mennä salille ja mä olin ainut, joka oli silleen, että jaksaako sitä nyt, ei sitä. Okay. Menin mukaan ja sitten loppuviimein olin oikeastaan ainut, joka jatkoi sitä. Eikö ne ole palannut, kun se oli ne kaverit? Yksi heistä jatkoi sillain niin kuin sitten vähän pidempään, mä en nyt tiedä miten tällä hetkellä Mieti, jos ne tekee sihvoset. Sitten kai kolme kaverista soittaa, että hei, me aloitettiin sun reenaa, lähdetään siinä kimpassa. Sitten tulee kolme sellaista hirveätä adonista sieltä. Mitä te olette tehneet? No mä luulen, että siihen ei mennä, mutta no, olisi jännä. joo, että siinä tietysti meni se muutama vuosi silleen, että treenas vaan ja sitä sun tätä. Ja... Oliko syömiset yhtään missään linjassa? Ei. Ei, että... Kellä se olisi? Ehkä nykyään, mitä Veikka, nykyään varmaan on. Niin, enempi varmasti. Että... Mutta tuossa 2014 alkoi niin kun kunnolla podaus. Ruoat ja 8 vuotta. Ja... Joo. Silloin niin kun alkoi oikeastaan. Silloin mä tutustuin Harriin, tähän mun valmentajaan. Ja alettiin sitten tekemään yhteistyötä ja jatketaan kyllä. Okay. Tosi tyytyväinen Harrin tapaan valmentaa. Ja... Tuo olisikin hienoa, kun mä muistan, kun mä aloitin, niin ei ollut mitään. Podauslehti pyöri silloin. Joo. Ja sä katsoit sieltä niitä ruokajuttuja ja reenijuttuja. Niin, jos sillä lailla tekisi nyt, niin olisi kyllä back to basics. Rahkaa, raivustoa, kanaa. Samaahan se nytkin on, mutta kyllä. Kun reinaaminen oli niin saatana suora viivasta silloin ja hyvin semmoista, että onko tämä näin simppeli? Mm. Sitten sitä yritettiin tehdä hirveän vaikeaa. Ja. Tässä vuosien 20 vuoden aikana yritettiin tehdä kauhean vaikeaa reinaamista. Kuitenkin osa palaa siihen, että ei tämä ole vaikeaa. Kyllä. Ei, otat ison painoa ja nostat sitä. Siinähän niin, se on. Savolaisen Markokin sanoi, että vitusti painoa ja vitusilla painoa, niin kyllä kasvaa. Eikö vitusti toista isolla painoa, niin varmaan kasvaa. Ihan varmasti. Joo, varmaan, mutta joku paikka hajoaa. Mutta kuitenkin se olisi monella semmoinen nollaaminen paikallaan. Että ei täällä kannattaa liian vaikea, että kannattaa tehdä tästä touhusta. Isot moniliven liikkeet ja nimenomaan kuormat semmoiset, niin on tehokkoita. Oh, juuri näin. Kyllä me nyt 5-6 minuuttia puhutaan tässä vielä. Ai, se meni. Se taas meni vähän virvahti okay. Sinne lähemmäs tuntia, niin okay. Kyllä tämä ei tässä enää yhtäkään ole tunnin podcastia tehdä. No, okay. Mitä oli kahvi muuten? Nyt täytyy myöntää, että mä en ole ihan varma, se saattoi olla, mitä nämä on nämä kaupunkikahvit, nämä New Yorkit tai Reykjavikit. Ne on ihan niitä paulikkiä. Joo, niin olisiko tämä ollut? Vai pressaako se? Onko se eri asia? Mä en ole ihan varma. No, mutta keltainen on se, yksi on Pariis. Ja... Tämä oli varmaan Reykjaviikki. Joo, eli Islannista. Mutta se on mekin vedenkeitin tuossa. Niin jo. On hieno. Se on. Mä en ole mekkiä hommannut, koska se maksaa 20 enemmän, vaikka se on sama asia. Joo. Ne on hienoja, ne on retroja. Ne on Space Age, eli 60-lukua. Silloin, kun oli tämä aika, joka mä ihannoin suunnattomasti sitä ajan arkkitehtuuria ja sitten funktionalismia vähän myöhemmin, että vittu makeen näköistä. Että niinku semmoinen simppeleitä linjoja ja outoja ratkaisuja. Tuommoisia muovihan keksittiin, se on Space Age-aikaa ja sitten tehtiin valtavasti tuoleja ja pöytiä ja kaikki. Ja jos muistat sen pallotuolin, mikä on semmoinen, missä on sisällä. Joo. Studiolla oli kerran kuvaamassa, siellä oli semmoinen, maksoi 5 000. Se oli jonkun jättänyt sinne, kun seuraava oli jatku kuvaukset jättänyt, voiko jättää tänne päiväksi. Se on se 5 000 euroa, semmoinen valtavasti ihan valtava kuin pallotuoli, semmoinen 60-luvun. Ja se mennään istumaan sen pallon sisään. Joo. Sitten kun menin istuun ja puhun, niin sehän on pyörä, niin sehän kaikuu tosi oudosti korviin. Niin toihan sitä Space Age-aikaa tuo muotoilu. Näyttää vähän raketilta, ja jos sä voit miettiä tarkemmin. Niin. Smeggi on hyvin. Mokka, masteri, valkoinen, vielä luun valkoinen, mikä
Bossin tehosekot. Joo. Sulla on joka merkki tossa. Et on merkkiuskollinen mies. No mä en kyllä oo. En oo. Et on missään. Ei. En oo. Jos pitäisi podausvehkeistä vaikka vöistä ja muistuttaa, eikö siinäkään olisi? Eh. Et. En oo. Okay. En ole. Et missään ole. En oo. Et missään. Mä... En oo kyllä minäkään. No. Ei oo mä Apple. Apple, joo, sen mä sanon. Siinä on merkkiuskollinen. Siinä mulla on kaikki Apple, mitä voi olla. Siis niin, mitä laitteita mä tarvin, niin on Apple. Se on ainoa, mitä no, mulla on. Mulla on kyllä muuten aika sekaisin kaikki. Joo. Smekki olisi kyllä hieno. Mä ostin vielä Smekki, mutta mä ostin sen Anopille leivän paahtin. Turkoosi. Tu, se oli hieno. Komea. Joo, mä menin sitten, mä varastan itselleni sekä oikein se joku halu. No, oi vitsi. Ja siellä on tota egg white, isolaatti. No miks, se oli miks kananmuna. Se oli dietille. Mä jätin maitotuotteet pois. Mä jätin kato herra proteiinikin pois tossa. Oliks laktoosintotia vai? Se on. Me ollaan tehty joka dietiltä, että maitotuotteet jää pois. No, se kato rikkokkaa. Miksi? Mm. Jos se toimii niin. Joo. Nehän saattaa kerätä vähän vettä. Nehän sitä tiedä, mutta. En mä muutenkaan siis maitotuotteet hirveästi. Rahkaahan mä syön, jos jotain, ja sitten herra on siinä. Mutta... Mihin se ruoka perustuu? Riisi, kana, parsakaali? No, parsakaali vähän vähemmän. Syöksä lihaa? Joo, siis mulla on toi kanariisi, jauheliha, pasta. Siinä se pyörii. Sitä se on? Ihan, joo. Ei se siitä paljon. Tota... Tiedätkö se, mitä saa kanariisi, maistuu hyvällä? No. Kaupassa myydään semmoista real majoneesia, Amerikan majoneesia, mikä on kananmunasta tehty. Ei mitään hesen paskaa, vaan siis kananmunapohjainen ja hyvä rasvaa. Joo. No, sitä on Helmannilla ja sitä on semmoinen toinen kenkki. Helmansia mä käytän. Se on semmoista tommoisessa purkeissa. Majoneesia, mikä on tehty kananmunasta. Pistät ruokalusikallisen sitä vajaa. Saat hyviä rasvoja. Sitten sekoitat siihen valmiin mikrotetun riisikanan sekaan. Vittu sitten, se on niin hyvää. Mä oon vetänyt 2 vuotta ja mä en kyllästy ikinä siihen kanariisiin. Käy koittaa. Okay. Lasket vaan sen rasvan määrän. Se on aika tykkiä, se on semmoista aika, niin kuin, aika vahvaa tavaraa. Niin se painaa aika paljon. Siitä tulee rasvoa aika paljon. Äkkiä tulee 30 grammaa päivässä siitä. Okay. Mutta jos se riisikanan alkaa maistua kuivalle offilla, kun sitä pitää syödä enemmän. Mm. Koita. Hellmann's Real Mayonnaise lukee. Mitkä kaupat sitä myy? Ainakin Sittarit myy sitä, aika moni Alepat myy sitä, okay. Joka paikasta on. Ja sitä on 2 purkissa semmoinen vähän, ja sitten yksi isompi, mikä on kilohinnaltaan varmaan 2 euroa halvempi. Mä käytän sitä, kun Sittarissa niitä on, niin joo. Sitä menee meillä aika paljon. Mutta se on semmoinen lifehack, että se kanariisi maistuu tosi hyvälle aina. No niin. Ja lämpimän ruoan päälle vaan levitä. Älä lämmitä sitä majoneesia, vaan lyöt sen viimeisenä. Joo. Kun se tulee mikrosta ja uunista, mistä tuleekaan, niin... Niin, tämä on mun semmoinen keksintö, minkä mä löysin sen 2 vuotta sitten. Sitten mä oon kiskonut, mä en tiedä kuinka monta purkkia mä oon vetänyt sitä, mutta se on hyvää rasvaa. Siinä ei ole mitään niin kuin sillä lailla paskaa. No normithan on jotakin sokeria ja mitä lisäaineita onkaan. Niin. Joo. Käy koittaan, jos alkaa se riisi ja kana maistuu vähän puulle, kun offilasta pitää napsiin menemään. No joo, hyvä vinkki, joo. Niin pidetään mielessä. Toimisi varmaan pastaa lihankin kanssa. Voisin kuvitella, kun majoneesi toimii aina. Niin joo, se on kyllä totta. Kato, tasan tunti, mutta mä leikkaan ne FedExin puhelut siitä. Eli jos mä leikkaan ne FedExin puhelut, mutta jos mä pistän äänen pois, mä varmuuden vuoksi, jos mä leikkaan, niin meidän pitää höpöttää ainakin, paljonko ne puhelut kesti. Mä voin tarkistaa, niin tässäkin kuluu aikaa. Puhelut kesti. Toi oli 4 minuuttia. 4 minuuttia yhteensä. Taisi olla. No niin. Eli ei mitään hätää. Mikä? Onko se nyt sanonut mulle, että sinun pakettisi on? Ei DNAlta jotakin. Green Black Week. Täysin hulluutta. Jengi lopettaa ostamisen ennen Black Fridayta ja sen jälkeen ja säästää ja luulee, että saa halvalla. Niin. Sittarissa oli tarjous K-plussakortilla. Raajuus 139. Punainen lätkä. Mä ostin sitä, oi vittu halpa. Ostin sitä joku 6 purkkia. Menin seuraavalla viikolla. Tarjouslätkä oli pois. Hinta oli 1,39. Joten mua rupesi vähän kyrpimään se, että ne huijas, että se on muka halvempaa. Niin paljonko ne lyö niitä lätkiä, että K plussalla halvempi. Ja sitten se on sama vitu hintainen.
joka tapauksessa. Joo, vähän törkeä. Niin on, mun se on huijausta. Toi on. Niin se välillä, ja tuntuu, että ne nostaa kaupat hiljalleen ne Black Fridayt on niin. Niinhän se. Sitten ne laskee ne vähän alle normi. Tuntuu kyllä. Joo. Koska ei siellä katteet voi riittää. 50% ei voi riittää. Tai jos riittää, niin sitten on. Mä ostin kerran, mun käytin semmosia kosteusvuodetta, semmoista, mikähän piru se olisi, nettikauppa. Se oli semmoinen tilauspohjainen, että sä niin tilaat, tulee kerran kuukaudessa semmoinen satsia. Sitten mä lopetin sen, niin eka sieltä tuli, että hei, halutaan pysyä asiakkaan 20% alennusta. Mä en vastannut siihen, mitä meni viikko, niin hei, no hätä, nyt VIP-asiakkaaksi -40%. Ja loppujen lopuksi oli joku -60%, että jos nyt tulet takaisin, saat -60% aina. Sitten nämä on pakko olla tosi halpoja, että miten ne voi nyt 60% tiputtaa ja tehdä vielä voittoa sille. Meitä huijataan koko aika. Se on. Mutta me ei huijata teitä yhtään. Me puhuttiin ihan totta koko podcast. Kyllä mä. Vai valehtelitko? En mä kyllä varmaan valehdellut mitään nyt. Etkä? En mä yleensä valehdella. Pitäisikö meidän vähän valehdella? Valehtele vaikka kyykkyykkönen. En pysty valehdella. Mä en tiedä. No valehtele. Mä sanon 420 kiloa mulla. Mulla ei ehkä ihan ole siellä, mutta 340. Mutta sä otit kakkosen sillä viikossa, mä näin. No nyt varmaan tulisi 370. No niin, tähän voidaan lopettaa. Meidän yhteistulos on 600, ei kun 700, mitä mä unohdin jo. Mikä sun oli se? 420, sulla oli 370, 820. Ei oo. 790. Ollaan vähän hyviä laskemaan. Ei, joku 370, niin 790. Eihän ole. 420 plus 370 on 700, 800. Mitä helvettiä? 420 plus 370 on 790. Mä lopetin sen valehtelun. Niin, mä valehtelin tuon tuloksen. Nyt mä pääsin servaamaan, mä valehtelin sen 420. Että mä olisin muuta. Oh, 80. Sä tarvit lisää kakkuu, sitä on tossa vielä. Se oli kyllä tosi hyvää. Tota, jos saat. Joku haluaa ohjeen Pekalta tuohon mutakakkuun, niin pistäkää Instagramissa viestiä hänelle, että IG löytyy siitä alusta. Ja myös tuosta alhaalta linkistä löytyy Pekan Instagram, jota voitte mennä seuraamaan. Nyt kaikki sieltä, jotka seuraatte minua tai muitakaan, katsotte videota, menet seuraamaan Pekkaa. Sieltä tulee paljon sitten päivityksiä podaukseen liittyen ja myös katsotaan, miten mies turpoo. Sinne niin, ja jos teillä on tiukkoja kysymyksiä, niin Pekalle voi pistää Instagramissa valmennakseen muuten. En ole vielä ainakaan, mutta ajattelin, että voisin ottaa tuosta kyllä valmennettavia. No, mulla on itse asiassa niin. Koulutus, PT-koulutuskin, että jos... Niin, jos se jollekin on se. Mutta joo, että tota, ei. Ihan tota mielellään ottaisin muutamia valmennettavia kiinni. Että... Ihan kisavalmennusta vai perus? No sekä että kunhan on motivoitunut reenoja, niin kumpikin käy. No sittenhän sieltä niin pistätte viestistä IG-kautta löytää varmasti, niin pistäkää nyt ihmeessä seurantaa ja pistäkää muuten tämä kanava tilaukseen tämä. Ja sitten kello päälle siitä, että tiedätte, koska tulee striimi tai video tai muuta vastaavaa, tai muuten vaan kilisee sähköposti, kun tulee multa uusi video. Ja pakko tuossa on IG-seurantaa, mun IG-seurantaa ja mun Snapchat-pakkis, mikä seurantaa. Ja saa laittaa viestiäkin myös. Joo, niin, ja mun kanssa pääsee reenaan 60, jos joku haluaa tulla yrittämään, niin 60€ me vedetään kimpasareeni. Sitä mä oon tehnyt tässä välillä. Mutta Pekalta, mä en otan rahaa, jos mä Pekan kanssa menen reenaan. Mä maksan Pekalle 60. Valehtelu jatkuu. No niin. Ei me ei liikuta rahaa, kun me reenataan, koska me podataan silloin. Se on, pitää hyödyttää kaikkia, paitsi meitä kahta. Ei kun vain meitä kahta, ei muita. Just näin. Just näin. Kiitos kaikille. Kiitos. Nähdään.